Niinhan on. Kiinalainen uusi vuosi painaa jo päälle, mutta täällä Korkki-TV:ssä muistellaan vielä menneitä. Nimittäin tasan 80 vuotta sitten oli tammikuun kihlaus, jolloin Suomen työnantajan keskusliitto STK tunnusti SAK:n ja ammattiliitot työmarkkinoiden neuvotteluosapuolena. Sen jälkeen, talvisodan hengessä siis, sen jälkeen onkin mennyt vähän suttuisammin ja pari vuoteen STK:n seuraaja EK ei ole tunnustanut edes itseään enää neuvotteluosapuolena ja nyt on sitten mennyt kiharaiseksi myös valtakunnan sovittelijan ja palkansaajapuolen välit, mutta ei hätää. Tähän voidaan soveltaa hallitukselta hyväksi havaittua mallia, nimittäin jos palkataan valtakunnan sovittelijan ja palkansaajien riitoja sovittelemaan sovittelija ja sitten sovittelijalle vielä sovittelija ja sitten sovittelija, niin näinhän se työllisyys kohenee. Pääministeri Sanna Marin antoi amerikkalaiselle Time-julkaisulle haastattelu, jossa hän kertoi, että nyt kun hallituksen johdossa on 5 naista, niin he voivat mennä vaikkapa suomalaiskansalliseen tapaan saunaan ja tehdä päätökset siellä. Mikä siinä? Mutta sitten kun Ilta-Sanomat kertoi, että siellä Kesärannan saunassa on itse asiassa jo käyty, niin Marin veti jostain syystä herneet nenään ja kiirehti twiittaamaan, että ei siellä saunassa mitään päätöksiä tehty. No miksi ei? Eihän tässä nyt ongelmana ole suinkaan se, että missä niitä päätöksiä tehdään, vaan siinä, että tehdäänkö niitä ollenkaan. Työllisyyspäätöksiä ehkä nyt kuitenkin. Toivottavasti ensi viikolla hallituksen iltakoulussa on luvassa. No, Marin lensi Davosiin maailman talousfoorumiin. Ja siitä sopiikin kysyä, että mitä yhteistä on Suomella ja Yhdysvalloilla. No, tietysti se, että kummassakin maassa puuhataan valtakunnan oikeutta, mutta se ei estä merkkihenkilöitä matkaamasta Davosiin, ei Yhdysvaltain presidenttiä Donald Trumpia tai Suomen ulkoministeriä Pekka Haavistoa. Kiinassa Wuhanin kaupungista tehtiin koronaviruksen takia kielletty kaupunki ja voi olla, että kiinalaisen uuden vuoden tunnelmat ovat vähän ankeat. Täällä Suomessa on onneksi kuulemma varauduttu koronaviruksen tuloon ihan hyvin ja Helsingissäkin. Koronabaari siirrettiin jo hyvissä ajoin pois kaupungin äärimmäisestä ydinkeskustasta Vallilaan, mutta miksi ihmeessä koronabaarissa pelataan biljardia?